Remo täällä ja draftailemässä olisin taas, kyllä vain. Drafti osa, tää kolmonen, kyllä vain. Ja katsotaan, jos otetaan tässä joku semmonen teema, mistä ei ole aikaisemmin kenties otettu. Niin teemojahan täällä on paljon, toiset on huomattavasti parempia kuin toiset, kun nähtiin sitä edellisestä draft-videosta, joka tuli ties milloin. Joten tästä tulee taas vähän näitä parempia juttuja. Ja kyllä se on niin, että nyt otetaan tästä tämä Movember, koska siis nää alle 25, niin nämä on molemmat kyllä aika yllättävän huonoja. Tää on jo tehty, joten otetaan Movember-alumni sitten tästä näin. Elikkä perustiimi on tosi hyvä, se on tässä hyvä juttu, mutta kauhean hyväksi sehän siitä ei loppujen lopuksi niinku saa. Siellä on kuitenkin jotain 87 perustiimissä, jotain Mike Hoffmania, niin se kyllä kuvastaa jotain. Näistä paras on... mä otan Carsonin, mä pistän Carsonin kuitenkin niinku hyökkäykseen, kun hetkinen, onko se niin kannattavaa sitten kuitenkin? No Carson on periaatteessa näistä paras, mutta vaan niinku jos se olisi hyökkääjä. Mä otan silti Carsonin, ihan sama. Pidetään se sitten pakistossa siellä. Katsotaan mitä saa aikaiseksi. Tästä, joo, itsestäänselvyys per on siitä niin saman tien tänne näin. Aloitukset siitä niin helppo. Kolmas, tää on Kessel helppo, noin. Ei tarvi katsoa kun ne nimet tosta noin, niin ne on jo saman tien plakkarissa täällä päässä, että kuka niistä on paras. Ja tää on sitten vähän vaikeampi. Burns. Mua on ottanut yhden raitin pakin. Carter on sent. Terri, siinä olisi Bergeron, Duchesne nopee, hyvät aloitukset, mä otan Aikman Larssonin vasemman pakin. Täältä näin. Seuraavasta kierroksesta odotellessa Kessler Kessler olisi hyvä AV-aloittaja, mutta silti mä taidankin ottaa hyökkäykseen ennemmin. Otetaan Giroud. Tää nyt oli ihan hunch tässä kohtaa, tuntuu enemmän Giroudta. Ja näin, yeah, otetaan Sharp. Eipä siinä. Raitinille vasen laituri, joka on ihan ok nopeasti. Tulee maalivahti, tää oli helppo rinne siitä, niin noin. On tää draftailu helppoa joskus. Sitten tuleekin taas vähän vaikeampi kierros. Kiitti on parempi, Kestaf on aika hyvä. Mulla on kuitenkin sentterosto ja sen verran stackeri, otetaan kiitti siitä, niin... Nyt on kyllä vasemmat pakit ainakin ihan riittävän hyviä. Jahas, tämmönen kierros. Pääsiöretti on näistä paras. Kyllä. Tää tulee helposti. Ei pelkästään kokonaisuutta katsomalla, vaan ihan muutenkin kyllä sen tietää. Sen vaan tietää. Tää on sit vähän vaikeampi. Oikea laita niili. Mä otan Kruunlalin kuitenkin. Okei, nyt ei kannata sitten ottaa enää vasempia pakkeja tai tuntuu vähän hölmöltä. Klingberg on ihan huono. Mä otan Gragen. Sekin oli taas yllättävän helppo. Tää on varmaan joku 30 drafti, kun mä täen näitä, niin joo, siltä pohjalta. Okei, kylläpä mun hyökkäys näyttää yllättävän niinku laihalta raitin laitureiden suhteen. Siksi vois ottaa Ovechkinin. Niinpä niin. Vikakierros, tää on kaikista vaikein yllättäen. Itse asiassa mä en taida Ovechkinia ottaakaan. Hetkinen, onks mulla paras leftin laituri niinku Passioretti? Ja sit sen jälkeen tulee ei ketään. Kane. Näin, että semmottiin siitä. Osoittaa vielä Carsonin hyökkäyksiä. Älä ota, älä nyt sentään. 92 siitä, niin perustiimi, peruspelaajat. Sitten näytetään, mitä tää homma menee. Ykkössetteriksi Bergeron, tohon noin Kesseli sitten. Kätisyöt kuntoon. No niin, eli tämmöset sitten saatiin Kessel, Bergeron, Kane, Sharp, Giroud, Passeretti, Gregi kolmoseen. Voi voi. Ja pakistus sitten kätisyöt käännettynä. Ja samoin YVAV näyttää hyvin samalta, no niin mä kelasin sen kokonaan uudestaan läpitte. Koska siis loppujen lopuksi ne YVt ja AVt näyttää mun videoissa aina aika lailla samalta. Siinä on aina ne samat systeemit, eli kärkiketjut yhdessä ylivoimalla ja sitten alemmat ketjut yhdessä alivoimalla, niin se aina menee. Tosin mä pistin Bergeronia alivoimalle, koska no, te tiedätte miksi. Snadi tuimis, okei, sillä on Florida siellä niin. Ja varmaan parasta pelästä näkee, että mikä drafti on kyseessä. Sillä on Brett Hulli taas siellä, että se on taas joko maailman kiertue. Tai Stanley Cup-voittajat, tai sitten All-Star-alumni. Movember on tosi hyvä, All-Star-alumni on tosi hyvä. Siihen ei kyllä oikeastaan jääkin. Stanley Cup-voittajat on myös varmaan ihan ok. Noni, Patrick Kane, pitää vaan. Tässä pelissä on ihan OP:ta olla hyvät kädet, tai siis hyvä kiekonhallinta, koska se oikeasti vaikuttaa tässä pelissä. Tuntuu siltä, että se vaikuttaa. 1-0 Kesselillä, näin. Että kun me tuolla Keinillä yhdessä draftissa on tainnut aikaisemmin vaan pelata, niin siis se on vaan älytön se sen kiekonhallinta, miten se pystyy puikkelehtiin sieltä. Siis ei se tarvi edes mitään diikkailla tai mitään, kun se pääsee sieltä niinku ihan itsestäänkin. Ovechkin snaippaa. What?
Mikä? No joo, ihan Brett Hull solid 95 reaktiota, mutta siis kuitenkin. Vai oliks toi lämärisyöttö? Mun itsetuntoon tulee nyt kova kolhu, jos tää on lämärisyöttö eikä veto. Mutta sehän selviää aika nopeasti. Kyllä se oli ihan veto. Toi on All-Star alumni, koska siellä oli tän game. Näin, yllättäen. Nyt näytti kyllä oikein klassisilta ajoilta tää maali. Vastapalloa, one-timer, sitten vastakkaiseen yläkulmaan. Niin kuin noin läheltä, ei tullut edes viivalta, oho. Rebound-taktiikka toimii jälleen kerran. Kyllä se on vaan niin älyttömän tehokas. Hei, one-timer, ei. Ei. No höhlä. Siis oikeesti, kyllä halvasti pääs läpi sieltä. Lagin avulla, etten jopa sanois. Sitten sillä on joku hullis. Miten voi vetää All-Star Alumni ja paras pelaaja on Bobby Hulli? Mutta ekan erän jälkeen silti 3-2, johtoperät 5 maalia ekassa erässä, mä en kyllä tiedä mitään ihmettä. Ihan liian hurrum hei meininkiä. Aha, sillä oli Hextall kuitenkin maalissa, no ei ollut Hullisen paras pelaajista kuitenkaan. Tai no siis, niin, HUT kokonaisuus, hehe. Siinähän vasta sitä parhautta mitataankin. Näin, ja pompi nyt sisään. Ja mulle YV, aha. Nyt on kyllä maali, ja niinhän se on. Niinhän se on, Pi. Sarppi ystäväiseni polki laidasta läpi. Ei se nyt kirjaimellisesti polkenut siitä laidasta läpi, jos te ymmärrätte mitä tarkoitan. Se on vaan niinku semmonen mun, yksi näistä mun huonoista sanonnoista näissä videoissa, siis niinku, siis laidasta läpi. Siis sehän kuulostaa tosi tyhmältä. Aika brutaalia mennä oikeesti niinku, jos mennä niinku laidasta läpi. Hei! Ei voi noin helposti päästä läpi sieltä tommosella ihan epärealistisella kiekonhallinnalla. No nyt mä sen sijaan pääsin sieltä läpi liian helposti ja saman tien seuraavasta vaihdosta maali. Oho, voi voi. Otan nyt Hoffmanin se kiekko. No niin, nyt Pasternak. Sä tiesit, sä tuut päälle. Ai että, oliko PM? Tunnustanko? En tiedä. Ootko kone? Olit gone. Selvä. Tähtäsin alas. Kattokaa nyt. Kattokaa nyt tähtäsin alas. Oi että. On taas peli 2 sitten heti perään. Lonlane 19. Okei. Okay. Niklas Lidström. Ei vielä tiedä mitään, mutta todennäköisesti on All-Star alumni. Peli käynti Ovechkin, Crosby. Taas se on se Brett Hulli se. Aika lailla All-Star alumni taas vaihteeksi. No jep. Kalassa heti alussa ja Kane saa vielä oikein kiekko haltuun siitä ja 1-0. Oho. Oi voi. On tullut tätä oho, oi voi selostusta. Se saattaa kuulostaa siltä, että mä en niin paljon välittäisi tästä. Mutta jos se maali tulee niin semmoiselta ennalta arvattavalta tavalla, kuten just nimenomaan... vaikka jollain rystyveivillä. Niin kyllä eihän siinä voi mitään muuta sanoa, että oho. Kyllä te tiedätte, mitä mä tarkoitan tässä. Ja ottaa sen maaliva. Hartzell! Se ei varannut maalivahtia! Se ei varannut maalivahtia ja tää on maailmankiertue. Katastrofi! Mitä? Miks sä tehnyt tos mitään? Joo. Okei. Tästä näyttää tulevan mielenkiintoista ja eräpäätty siinä samaan teet. Hartzell näyttää olevan ihan OP tuolla maalissa. Statseista näkyy, että millainen on pelin kuva ollut, niinpä niin. Tästä näen Paddy Kane. Oi, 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 oi! Ja nyt Kessel! Liruttakaa se nyt sisään. No niin, hei, nyt lähtee Kessel. Tästä näin nousu. Se on rystyveivi, se on rystyveivi. Mene sisään! Menee! No niin, Kane, nyt teet. Hartzell on nyt kyllä vähän liian hyvä. Mulle sanottiin jossain kommenteissa taanoin, että sun pitää tähdätä se laukaus, sun pitää vähän niinku odottaa. Se vaatii sitä, että mä odottaisin vähän aikaa. Mut kun ei täällä ole aikaa niinku jäädä tulee makaamaan niin sanotusti. Nyt tulee se maali. Mikä toi Hartzell on? Mikä se on? Mikä se on? Nyt tulee se maali.
Mä en oo kyllä siis ikinä nähnyt vielä NHL-17 aikana noin hyvää maalivahtipeliä, mitä Hartzell on nyt tässä esittänyt, kun Kanein highlight, ei kun pääsenrätti. Paklaus. Paklaus, joo. Hei, tää menee ihan naurettavuuksiin kohta pikkuhiljaa. Siellä, 2-0. Haa, 8.7 sekuntien erä loppuu. Toi on kyllä momentum killeri. Ja siis kun te katsotte tän hyökkäysalojen ajan, niin nämä laukaukset tästä. 6, melkein 7 vastaan 2, 25-4. Come on, Hartzellilla on vielä yli 90 torjuntaprosenttia, mikä tässä videopelimaailmassa on siis ihan ennenkuulumatonta. Noniin, se on 3-0. Paitsi että rankkari näköjään. Mitäs mä keksin? Mä teen saman veivin kuin mitä mulle on kerrottu tässä nyt sitten viime aikoina. Tuo oli ihan huono veivi, ei toi toimi mulla. Mitä ihmettä? Näin ratkaisin tämän kyllä. 3-0 nyt kolmen erän puolivälissä. Se on kyllä kauraa. Helposti annoit mun ottaa jäähyn tästä. No se on 4-0. Miksi tää jätkä pelaa vielä? Hartzell taipui lopulta kuitenkin. Se näytti kyllä hyvin epätodennäköiseltä jossain vaiheessa, mutta... Niinhän ne aina taipuu. Ja seuraavaa löytyy ootellessa. Back and forth, bum bum bum. Ja se oli siinä. Näin. Toinen peli 5-0. Not bad. Kaikki A miinus. Seuraavaa. Ihan hyvin mennyt tässä, mutta... Kolmas peli edessä sitten tästä näin. Tähän mennessä tullut vastaan yksi maailmankiertue, yksi All-Star-alumni. Yhteishyvä vastaan valomaisteri. Selvä, Bostonilla siellä. Ja ekasta hetkestä näkee, että minkäs verranen on herra. No onhan se kova, se on taas vaihteeksi Lidströmi. Okei, mutta tästä voisi lähteä pelaa sitten saman tien. Jöttä, jöttä. Anze, itse Anze. Okei, Bure. Not bad. Jätkään tulee päälle. Aika aggressiivisestikin jopa. Ei jää mukaan, sillä on Nightingale, eli tää on taas maailman kiertue. Sanoisin, että yllättävän hyvä puolustamaan. Sillä on Patrick Kane samassa ketjussa jonkun Mullanen kanssa. Hei, nyt on kyllä maali. Aika helposti. David Krejci. Tästä jatketaan. Voi Jeesus, ja ei mee. Aha, eipä mennyt. Oi voi. Erä päättyi. Enpäs kattonut tota taas vaihteeksi. Alivoimalla jatkan siis siitä. Mut ekan erän jälkeen niin... No yllättävän tasasta. Mitäs kummaa? Tää on tätä niinku NHL 13 huttia ikään kuin. Ei vielä mitään divisioonia tai vastaavia. Se olisi ollut niin hieno maali, jos se syöttö olisi mennyt perille. Peli puolivälissä ja yhä sitkeitä yhtä nollaa täällä. Ei kyllä hyvältä tunnu. Kyllä hyvältä vaikuta. Kane. Joo, nyt on kyllä maali. Mä en tiedä, mitä mä taas urpoilin tossa. Siis oikeesti. Loppuiko sulta ohjaamista akku vai? Ei kannattais loppua. Te tiedätte, mikä tää oli. Tää oli yksi parhaimmista tähän astisista kyllä. Kaunista. Yksinkertaisesti. Maalivahti tökkäs omaa. Tää on kyllä yllättävän hyvin mun juonet kattonut tässä pelissä, mutta silti se ompi 2-0. Ihkeetä. Mulle kääntyi kyllä toi toinen erä. Ja eipä mene. Vaikka siellä on joku Doc Wilsoni siellä. Sillä on niinku 294 pakkia. Mikä toi rinne on? Mikä toi rinne on? Mitä? Viimeistelyongelmat jatkuvat. Ei niinku ees ohjaukset mennyt tätä vastaan. Ja 2-0, vaikka ei osannut herra edes aloittaa. No. 23 sekuntia, kun ei vaan mennyt. Siis oikeesti. Yksi legit maali ja sitten se tuli niinku ekalla minuutilla käytännössä. Sitten yksi paskamaali. Häh. Puolustus. Aamen, se. 31-11 laukauksesta 2-0. Eikä ollut se maalivahtia edes tähdistössä. Eiku oli. Oli samat maalivahdit, niin en tajunnut heti, että olihan se siellä joo. Mut niin, ettei sitä kautta varmaan tosta pelistä tarvii hirveen laajamittaista koostetta edes kaivella. Mut
mutta vikapeli olisi jäljellä. Tämä on nyt ollut vähän laskusuhdannetta mulla näissä peleissä tähän mennessä, mutta kattoo jos hoitelis. KNA762, pelaan kuitenkin. Jätkä pelaa paikkalukituksella. Jätkä pelaa oikeesti paikkalukituksella. Mä en tohon lähe, siis hyvästi. Pelto tulee vaan Pittsburghia vastaan nyt tässä, mutta kuitenkin. Tää kelpaa toistaiseksi taas Lidström. Kyllä huomaa näistä rafteista, tää alkaa mennä semmoiseksi kummallisen yksitoikkoiseksi pikkuhiljaa. No, mutta vikapeli. Täällä on Sakic, Ovechkin ja Hulli taas vaihteeksi, kun All Star Alumni. Oikeesti päästi mut taas noin helposti läpi, 1-0 siitä helposti, näin helposti. Silloin oli Larry Murphy pakistossa, se olisi kyllä mielenkiintoista, sitä halusin kyllä päästä koittaa. Pistäisin se hyökkäykseen, koska se on niin OP siellä. Oho. Lörtsy, oli kyllä farttiratkaisu tosta. Ai, mutta Kane ei saa sisään. Sillä on Mitch Holmberg, eli täällä ei ollut myöskään All-Star-draftia. Ehtii. Aina toi sama juttu tosta rystyveivistä. Mä en tajua mikä siinä on. Miten se saisi toimivaan? Antakaa mulle vinkkejä. Tehkää nyt. Hei, vikat sekunnit. Joo, ei saa päästä tekemään vikan sekunnin cheesea. Ei tullutkaan. Okei, no johto on positiivista. Katso, jos oikeasti kolmannella yrittämällä niin kuin näissä videoissa varsinaisesti voittaisikin draftin. Kyllä mä nyt sen on off-camera muutaman kerran voittanut jo. Ja draftipelejä sen verran tullut pelattua jo. Tän videon jälkeen onkin niitä taitaa olla semmoset 31 kappaletta kasassa. Siis jos tästä tulee voitto, muuten 30. Kalassa. Sitten olisi kyllä... Näkyy vähän semmoset rebound-taktiikan elkeet taas siinä. Aha, sulla on Hulli aloituksessa. Mulla on Giroud. Säkin ei mun botista kyllä läpi pääsi. Et pääsi. Noin. Ja siitä otit toisen. Niin. Ja siitä 2-0. Eepihän pamauttaa. Ei niin. Oi ja junttilämäriä, siihenkö päätetään? Siihenkö me päätetään? Ei kai, älä jaksa. Kyllä, draftivoitto. Junttilämärillä. Tää on se NRin kaunis puoli. Kattokaa nyt tätä. Tähdätty. Alas. No tonne kulmaukseen. Oikeesti mä koitin reboundia siitä, mutta kun hyviä asioita tapahtuu, jos jaksaa toimittaa kiekkoa maali. 3 vetoa, mulla 3 maalia. Hyökkäys oli aika tasan. Vedot ratkaisee. Toimita kiekkoa maalille. Tää oli tää draft-video tältä erää. Palautettakin saa taas antaa siis ihan vapaasti. Kyllä mä ne kommentit luen, älkää siitä huoliko. Suunnasta tää palkinnut loppuu. Näkemiin täältä erää ja se olisi siinä. Loppas.